Yhdeksäs ja kymmenes käsky puhuvat siitä, mikä kaiken takana piilee, nimittäin sydämestä. Jos sydän on rauhassa eikä himoitse kaikkea, silloin ihminen on rauhassa. Mutta sydämestä nousevat kaikki himot ja halut, ja siksi myöskin siihen Jumala tahtoo, että me kiinnitämme huomioon. Mikä on sinun sydämesi suunta? Mitä sinä himoitset ja haluat? Mitä sinä tavoittelet? Onko se hyvää ja oikeaa? Tarvitsetko sinä sitä? Vai tarvitsetko sinä sen vain siksi, että myöskin naapurilla tai kaverilla on? Yhdeksäs ja kymmenes käsky kuuluvat. Älä himoitse lähimmäisesi omaisuutta. Älä himoitse lähimmäisesi puolisoa, työntekijöitä, karjaa, äläkä mitään, mikä hänelle kuuluu. Luther seurasi vanhaa kristillistä perinnettä kymmenen käskyn jäsennyksessä. Alkuperäisen toisen käskyn, älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, katsottiin jo sisältyvän ensimmäiseen käskyyn. Ja toisaalta ymmärrettiin, että sanan lihakset tulon myötä kuvakielto ei enää ollut ehdoton olihan Jumala itse ottanut näkyvän muodon ja kuvattavan hahmon Jeesuksessa, joka on näkymättömän Jumalan kuva, eli ikoni, esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa, niin kuin kolossalaiskirjeessä sanotaan. Käskyjen kymmen luvun säilymiseksi viimeinen käsky sitten jaettiin kahteen osaan. Molemmat käskyt käsittelevät samaa asiaa meidän sydämemme suuntaa. Tyydymmekö me siihen, mitä Jumalan hyvyydestä saamme osaksemme, ja otammeko kaiken sen kiitoksella vastaan hänen kädestään? Vai vilkuilemmeko jatkuvasti ympärillemme, vertaillen toisten osaksi tullutta hyvyyttä omaamme, vaanien ja juonitellen, miten saisimme itsellemme lisää? Oikeastaan nämä käskyt palauttavat meidät ensimmäiseen käskyyn. Odotammeko kaikkea hyvää elämäämme yksin Jumalalta ja uskommeko häneen sen viisautensa mukaan myöskin antavaan? Luther selittää näitä käskyjä. Meidän tulee niin peljätä ja rakastaa Jumalaa, että emme petokseen turvautuen tavoittele lähimmäisemme perintöä tai kotia, emmekä ota sitä haltuumme lain ja oikeuden varjolla, vaan auliisti autamme häntä säilyttämään sen. Meidän tulee niin peljätä ja rakastaa Jumalaa, että emme houkuttelemalla, pakottamalla tai vieraannuttamalla riistä lähimmäiseltämme hänen vaimoaan, palvelusväkeään, karjaansa, vaan kehotamme kaikkia pysymään tehtävissään ja täyttämään velvollisuutensa. Tämä käsky ei, Kohdistu niinkään varkaisiin, rosvoihin, aviorikkojiin tai muihin karkeisiin syntisiin. Tämä käsky kohdistuu niihin, jotka ehkä nuhteettoman ulkokuoren alla uskovat selvinneensä muista käskyistä. Jumala tahtoo kuitenkin totuutta salatuimpaan saakka. Hänen edessään toisen oman himoitseminen on yhtä lailla synti kuin varkkaus, murha tai aviorikoskin. Ja jos himoaan jää hellimään ja ruokkimaan, se yleensä kasvaa ja vahvistuu jonkin muunkin käskyn rikkomiseksi. Yhdeksäs ja kymmenes käsky kieltävät toisen oman tavoittelemisen lain ja oikeuden varjolla, houkuttelemalla, pakottamalla tai vieraannuttamalla toiselta hänen omaansa. Siksi kristitty ei lue lakia etsiäkseen siitä porsaan reikiä, joista pääsisi livahtamaan. Hän ei aiheuta vahinkoa lähimmäiselleen, vaikka se voisikin tehdä laillisesti ja ilman pelkoa kiinni jäämisestä tai rangaistuksesta. Ja tämä johtuu siitä, että kristitty ymmärtää elävänsä koko elämänsä Jumalan kaikki näkevän silmän alla. Jumalan, joka ei katso pelkkiä tekoja, vaan näkee sydämen syvyyksiin, asenteisiin asti. Mutta miten tuo kaikki sitten tapahtuneekin, tämä meidän tulee joka tapauksessa tietää. Jumala ei hyväksy sitä, että oman ahneutesi tyydyttämiseksi saatat lähimmäisesi puutteeseen ja riistät häneltä jotain hänelle kuuluvaa, vaikka pystyisitkin tekemään sen maailman silmissä kunniasi säilyttäen. Se on näet kätkettyä salakavalaa pahuutta, sameissa vesissä kalastamista, kuten on tapana sanoa. Näin Luther isossa katekismuksessa. Ja vielä lisää Lutherin opetusta isosta katekismuksesta. Pitäydymme siis näiden käskyjen yleiseen merkitykseen, Niissä ensinnäkin kielletään pyrkimästä mihinkään, mikä on lähimmäiselle vahingoksi. Sellaiseen ei saa myöskään antaa apua eikä aihetta, vaan hänen on annettava pitää se, mitä omistaa. Meidän tulee peljätä Jumalaa niin, että emme aiheuta lähimmäisellemme pahaa. Toiseksi niissä käsketään edistämään ja ylläpitämään kaikkea, mistä voi olla hänelle hyötyä ja apua. Niinhän me toivomme itsellemmekin tehtävän. Meidän tulee rakastaa Jumalaa niin, että teemme aktiivisesti hyvää, edistämme oikeutta ja lähimmäisen etu. Nämä käskyt vastustavat siis erityisesti kateutta ja inhottavaa ahneutta, jotta Jumala raivaisi pois sen alkujuuren, mistä kasvavat esiin kaikki lähimmäistä vahingoittavat teot. Siksi hän ilmaiseekin asian näin selvin sanoin, älä himoitse. Sydämen puhtautta hän näet ennen kaikkea tahtoo, vaikka me emme tämän elämän aikana sitä pystykää saavuttamaan. Näin siis tämäkin käsky jää kaikkien muiden käskyjen tavoin lakkaamatta syyttämään meitä ja osoittamaan, millaista on nuhteettomuutemme Jumalan silmissä. Näin siis Luther isossa katekismuksessa. Sinun sanasi on jalkaini lamppu. Jumalan laki näyttää meille, mitä me todella olemme, ja se ohjaa meitä oikealla tiellä. Näin kristityn tulee vaeltaa. Mutta vielä enemmän Jumalan laki ohjaa meitä Jeesuksen Kristuksen luokse. Hän on täyttänyt koko lain ja hänen kanssaan saamme opetella rakastamaan Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistämme niin kuin itseämme.